CHC-automaattiohjauksen uudesta käyttöjärjestelmästä, tästä päänäkymästä ja mitä siitä löytyy, hiukan juttua. Eli Agna 5-käyttöjärjestelmä uusi on nyt julkaistu tässä marras-joulukuun vaihteessa 2024. Ja jos täältä me lähdetään kattoon, niin täällä on työlaiteasetukset. Ajolinjat on tuossa. Pelto. Hallinnat on täällä. Sitten noi kaini-asetukset, herkkyysohjauksen on siinä. Ajonäkymän saa täältä muuttaa. Yötila. Kamerankin saa, jos on kytkettynyt päälle. Järjestelmäasetukset on tässä. Ja sitten täällä on etätuki ja sitten kirjautuminen ja laitteiston päivitykset sun muut. Tuo on niin kuin ennenkin satelliittien määrä kautta 4, että on RTK kautta 5, että on float-tila. Ja tuossa on sitten kuinka usein se korjaussignaali tulee, eli 0 ja 1 sekunnin välein. RTK sentin tarkkuus. Sitten 60 senttiä ajolinjasta sivussa. Ajolinjan numero, nopeus, pinta-ala, mitä vaan on niin kuin maalattu. Ja tosta saa niin, että se ei seuraa, niin pystyy mennä sitten tutkin aluetta. Sitten jos on 3D-tilas, niin tuosta zoomaus. Siitä vaihtuu ajolinja. Maalaus päälle. Niin, tuosta menee se automaattiohjaus päälle. Niin kuin vanhaskin. Sivusiirto tai linjapoikkeama. U-käännös. Tässä on, mitä ajolinjaa ajetaan, onko se tämä pääajolinja vai raja vai manuaali, että ei saa vahingossa päälle. Siinä on maalauksen väri. Täältä saa jonkun merkin sitten, se on joku kivi vaikka pellolla. Siinä saa tallentaa tuota ajoa. Täällä on yhteenveto noista. Tuossa on OPD-valikko, jos on kaapeli kiinni traktorilla. Siinä ne päänäkymän tiedot.